Moro! Tosiaan tänään olisi Sorkun konehuoneen maalaus. Mä en oo ikinä ruiskulla maalannut. Faija on, niin se saa vähän opastaa mua, että miten sen kanssa toimitaan, mut ihan kiva päästä itse kokeilemaan, että mitä tosta tulee. Mulla on tonne pohjamaalit ja base coatit ja lakat tossa noin, niin tää pitäisi nyt vielä putsata ja sen jälkeen teippailla kaikki mitä ei halua maaliin. Sitten pääsis maalailemaan. Tämähän on nyt tässä tilanteessa, niin päästään vihdoin ja viimein tästä oranssista eroon, minkä joku on tänne aikanaan nykässy. Mut joo, katsellaan tos myöhemmin lisää. Mä en tiedä mitä nää tekee nyt. Miekään kokeile Niin. Sit kun se tuntuu hyvälle, niin Kun mä en tiedä, että onks räkiiks toi tonne. ei se niin Kun syks mä katselin tätäkin kohtaa, että eikö se pikku räkää vai etkö? Voidaan yksi kerros lisää. Ei tarpeeksi. Mä en tiedä mistä tuo tulee tuolla vaaleapiste. Se ei Niin, sitä mäkin niinku mietin. En tiedä. Mut ei sitä enää täällä oo. Niin, vedäpä uusi kierros tohon noin, niin Kato, kyllä se tulee se vaalea. Normaali. Normaali. niin saatanan paksu. Minä uskon, että se pohjat painuttaa, niin Ei, täällä on täällä. tuolla perseestä kun sä adat sen painetta, niin se saattaa olla painetta. Kuten naamasta saattaa nähdä, oho, hetken tossa tuli maalailtua ja vedettyä pohjamaalit tuohon pintaan. Sehän näyttää nyt sitten tältä. Kuusaan mustat pohjamaalit pinnassa. Ekaa kertaa ruiskulku veteli, niin ihan jännittävää oli. En nyt tiedä, tuleeko tästä hyvä, kun tää tästä kuivaa vai ei, mutta katsotaan. Mie rupeen vasta huomeen, kello on tällä hetkellä joku 10 illalla, niin mie rupeen vasta huomeen maalailee tohon sitten pintaväriä ja lakkaa päälle. Huomenna on koko päivä aikaa, niin antaa tän kunnolla kuivaa ja mie käyn ton vielä sitten 800 paperilla pikkasen läpitte. Kyllä toi pinta nyt ihan niinku hyvä on, että siltä se näyttää, että kyllä siihen niinku jotain tarttuu. Mut tosta ruiskusta niin oli aika vaikea saada läpitte tot lientä. Mut kyllä mä veikkaan, että tästä ihan hyvä tulee. Ihan hyvä tulee näihin talliolosuhteisiin. On kumminkin konehuone, niin se tulee näkee paskaa ja öljyä ja kaikkea mahdollista kumminkin. Niin. Mut ei ainakaan missään kohtaa tullut mitään valumia eikä mitään, että silleen oli helppo maalata tuo pohjamaali, että saa sit nähdä mitä huomeen tulee ton base coatin kanssa. Kyllä tää tästä pikkuhiljaa tuolta jostain pienistä raoista. Näkyykö täältä? No ei täältä pysty. No täältä näin. Miekään kumminkin kaikki täältä, niin mie käyn tuolla kiveniskumassalla mustan läpi, niin en mie tänne alkanut laittelee pohjamaaliin sen enempää, että pyöräkotolot käydään sillä läpi, kun on tää konehuone on vaan jiirissä. Ja ovien välitkin nykäsin vielä tuolla mustalla, ne ei tuu siihen väriin varmaankaan. Ne saa sitten
maalari vetästä, kun vedetään koko auto yli. Mutta mä nyt vedin niihin ton mustan, niin päästä tosta oranssista eroon. Ne ei pilkistä sitten aamaa. Katsoo nyt sit huomenna, että tuleeko sittenkin vedettyä niihinkin se väri. Voihan se olla. Voihan se olla. Mutta joo. Tää tästä tulee hyvää vauhtia. Jospa tää ois parin kuukauden päästä ajos. Ja eiköhän ookin. Eihän tässä nyt ole, kun tää maalaus ja ensi viikollahan pääsee sit jo kasaamaan, niin siihen nyt ei saakutti kauan me. Multahan ei tosiaan puutu tällä hetkellä kuin bensapumppu ja takajarrut. Minä nykäsin tuolta ton vanhan bensapumpun. Tässä vanhan bensapumpun niin pois. Tuohon vaan uusi Valpron pumppu. Varmaan 4,5 tai 425. Onko kumpa se nyt onkaan, niin se Valpron pumppu mulla oli ennen sekin ja se meni nyt Fajalle, niin minä otan sellaisen samanlaisen. Se on ollut hyvä pumppu. Kyllä porukka käyttää noita Boschin 044 kopioitakin, mitkä on halpoja kuin mitkä, mutta tää nyt tulee kadulle, niin ei nyt sit ainakaan tuu sitten bensapumpunkaan mitään ongelmia, kun tiedetään, että se ainakin hyvin pelaa. Ja tulee riittämään, että sitä ei sit tarvii uusia, jos lähtee havittelemaan vaikka jotain 500 heppaa tuo tämmöstä 11 jollain takokamoilla, niin ei tarvi sit uusia sitäkään. Joo, tässä on nyt 14 tuntia myöhemmin. Se on kuusaan musta niin sanotusti. Mut se vaikutti ihan kuivalti ja mä nyt nykäsen tällaisella 800 lapulla ton läpi ihan vaan silleen pikkasen ja sit pääsee vetämään base coatia niskaan. Innolla odotan, että kuinka hyvä tosta väristä tulee. Päästään sitäkin kohta kattelemaan. Jes, mä rupean tekemään tätä. Sain just äskettäin tossa maalailtua. Katsotaanpa minkä näköinen siitä tuli. Siinä on nyt lakat ja kaikki pinnas. Ei huono. Ekaks vedoks. Mistähän me nähtäis tot väriä? Tuolta vähän näkyy. Tommoin siitä tulee auringossa sit. Ollaan vihreä mikä kimaltelee. Muuten sitten niinku varjos näyttää melkein jopa mustaa. Ei nyt ihan, mutta vähän siellä on jossain roskia ehkä näkyy, mutta se ei nyt mene haittaa. Mutta on aika hyvä väri minusta. Aika hyvä väri. Joo, ootan innolla miltä tää näyttää auringossa sitten. Auringossa. Ja täällä nyt on vielä tot lakkapölyäkin vähän ilmassa, että kun tosta asettuu, niin saa nähdä. Tohon näyttävästi on tullut vähän se tuollaista kuplaa, en tiedä mitä siellä on ollut, mutta tallimaalauksessa ja mun ensimmäiseksi, niin aika onnistunut minusta. Naamastakin näkyy, että on ollut maski päässä, mutta aika onnistunut. Ei niin näy valumia oikein missään ehkä. En ole vielä olisikaan löytänyt. Mutta tuo nyt jää tuonne konehuoneeseen piiloon. Ihan hyvä minusta. Mä oon tyytyväinen. Köhän se toimi. Tätä samaa väriä mä oon miettinyt vähän tonne ulkopintaakin. Tää voisi olla ihan siisti tällainen vihreä.
Vihreä, mikä kimaltelee. Kyllä. Katsotaan parin päivän päästä vaikka huomeen, miltä toi näyttää. Sitten palataan huomenis. Tomorrow. Niin, nyt on yö nukuttu ja työnsin ton auton tähän pihalle, niin katsotaan mitä se näyttää. Tällä hetkellä puolopilviin keli, että miten toi aurinko tonne osuu, mut siitä tuli ihan jees. Mä huomasin tos, että varmaan toi lakkapöly tuolla tallissa on nyt tippunut tähän päälle, niin tää on mennyt vähän sameeksi. Ja mä veikkaan, että ois pitänyt vielä ihan vaan vielä märemmällä kerroksella tot lakkaa vetää. Mut siinä on nyt 3 kerrosta lakkaa suunnilleen kaikkialla, niin ehkä se kestää pienen myllytyksen, että saa vähän kirkkaamman näistä jostain kohdista. Iskaritornit on ihan hyvät. Niissä näkyy toi kimalle, varsinkin nyt tässä kun toi aurinko tuli tuolta. Niin mä tiedän miten sinne kameraan näkyy, mutta ehkä ihan suotava tohon niinku konehuoneeksi. Konehuoneeksi ihan hyvä, että tälleen kauempaa, niin tää on tollain tumman vihreä tällä hetkellä. Jopa tälleen varjos melkein musta. On ihan tyytyväinen. Tää nyt ei ollut mikään maalausopetusvideo, vaan enemmänkin se, että mä maalaan ekaa kertaa niin ruiskulla. Niin ihan hyvin meni. Tällaiset näkyvimmät kohdat, iskaritornit ja tää etumaskipelti ja mitä tässä on, niin näistä tuli ihan niinkö hyvät. Niihin mä ylitin kaikista eniten sit maaliruiskiikkiä ja lakkaa ja sun muuta. Mut joo, mä veikkaan, että tää jakso alkaa olemaan tässä ja katsellaan sit seuraavassa. Nyt alkaa tän armoton pajottaminen, että tää saadaan liikenteeseen. Jes, katsellaan seuraavassa jaksossa. Moro!